Supistajat pitäis ottaa pois, eikö? Eikö tänne? Hiljaa. Mä huikkaan sit. Ole. Se on kuollut jo. Otan pään irti sinne. Ja Olli tehtää helpoksi, kun se arvo. Tuo jännempää noin. Vanhasta muistetaan. Ja... Käytetään nyt sitä laitetta, kun on kerran. Tulee tämä. Niitä saadaanko me huomioon? Näin. Ehkä siitä tehtiin se niin kuin kiinnityskohta. Niin, kun tuohon toi nahka. Aina naurata.